Turun työväen sakki. Matti Pumppu. Sitten kahden äänen kerho ja Espoon sakkikerho. Timo Munutta. Euran sakkikerho. Anteeksi nyt. Katoin väärä kohtaa. Etelä-Vantaan sakki. Arpei Haksi. Garde. Mikael Nouro on ilmoittanut tulevansa, mutta ei ole paikalla. Järvenpään sakkikerho. Lahden sakki. Jukka Dolkki. Porin sakin ystävät. Salon sakkikerho. Hannu Pihlensa. Ja Vammalan sakkikerho. Sitten yhden äänen kerhot. Aatos. Nyt Euran sakkikerho. Pentti Kesanten Hello Everybody. Hämeenlinnan sakkikerho. Rykkönen paikalla. Karhulan työväen sakkikerho. Martti Mujunen. Lauttasaaren sakkikerho. Mäntän sakkikerho. Pekka Sairanen. Sakkikerho Remi. Sakki Laakso. Pullerko jaetakaan. Sakkikerho Taraus. Jorma Meetter. Suomalainen sakkikerho. Riurin. Ja Turun sakin ystävät. Erkki Latvia. Lisäksi läsnä olevia on tiedäkseni ainakin Timo Myry. Timo Myry. Aha, okei. Ja Joose Norrin. Olemme nähneet. Ja sen lisäksi keskustakiliiton hallituksen jäseniä ja toimihenkilöitä. Ja Mikko Markkula. Toimihenkilöitä. Joo. No niin, eli, eli kaikille myönnetään varmaankin puhe ja puhe, läsnäolo ja puheoikeus, mutta tietenkään muilla kuin varsinaisilla jäsenillä. Jäsenillä ei ole sitten äänioikeutta. No sitten valitaan kokouksessa, kun mennään kohtaan kolme, kokouksen puheenjohtaja, sihteerin, kahden pöytäkirjan tarkastajan, kahden ääntenlaskijan valinta. Onko ehdotuksia kokouksen puheenjohtajaksi? Suomo voisi olla. Ehdotettu. Halmeenmäkeä. Kannatan. Kannatettu, eli kiitoksia luottamuksesta. Eli Halmeenmäki on kokouksen puheenjohtaja. Sitten sihteeriksi, onko ehdotuksia? Paavilainen. Valitaan Paavilainen kokouksen sihteeriksi. Ja sitten valitaan kaksi pöytäkirjan tarkastajaa.
Ehdotan Harri Hornetta ja Timo Munukkaa. Jos ei ole muita ehdotuksia, niin valitaan pöytäkirjan tarkastajiksi Harri Hurme ja Timo Munukka. Sitten valitaan kaksi ääntenlaskijaa. Ehdotettu Raunojärvistä ja Kullervojoen takasta. Ehdotettu Raunojärvistä ja Kullervojoen takasta. Onko muita ehdotuksia? Ellei, niin valitaan ääntenlaskijaksi Raunojärvinen ja Kullervojoen takainen. Selvä, niin kohta kolme on päätetty. Sitten mennään kohtaan 4, kokouksen laillisuuden ja päätösvaltaisuuden toteaminen. Liiton toiminnanjohtaja voi varmaan kertoa, että kokouskutsu on ilmeisesti lähtenyt ajoissa. Ja joo, vietiin postiin 6. päivä marraskuuta. Eli liiton sääntöjen mukaan kokous on leimattu vasta 10. päivä. Posti on hirveän. Joo, niin, ja näkyy olevan leima vasta 10. päivä. Niin voi olla leimattu. Niin. Todetaan, että kokous on laillinen ja päätösvaltainen. Sitten työjärjestyksen hyväksymisestä päättäminen. Tiedinen. Mä olisin tässä poikennut tästä asiallista. Sillä tavalla, kun tässä on sääntömääräiset asiat, että käsiteltäisiin nämä sääntömääräiset asiat ensin ja sitten ikään kuin tämmöiset nämä nittoriat, mitkä tässä on kohdassa kuuluneet, koska sen jälkeen. Eli kohdan vaikka kohdan 12 jälkeen. Selvä on ehdotettu, että kohta 6 siirrettäisiin ennen kohtaa 3. Kannatan. Selvä. Puheenjohtaja. Vanhan tavan mukaan tuntuu, että porukka katoaa kesken kokoustaan. Ja koska tuossa on aika tärkeää muutosta, niin tuossa kohta 6a minusta käsitellään tässä vaiheessa, mitä tuolla työjärjestyksessä on. Nyt porukka kesken kokoustaa. Selvä. Sitten Markko. Niin puheenjohtaja, siinä on pieni muoto-ongelma sitten, jos katsotaan tätä kuutoskohtaa, niin 6b vaikuttaa sitten myöskin tuolla myöhemmin kohtaan 11. Ehkä niin tässä ei joko suoraan, mitä se sitten tarkoittaa. Sitähän ei periaatteessa voi noudattaa ennen kuin yhdistysrekisteri on sen hyväksynyt. Eli on edetetty tuota työjärjestyksen muuttamista. Perukommentti. Mutta myös tätä nykyistä työjärjestystä on kannatettu, että pitäisi äänestää tästä asiasta. Ilmeisesti, jos ei hallituksen puolesta voidaankin varmaan periaatteessa muuttaa työjärjestystä, mutta jos minulta kannatti tätä hallituksen esitystä, niin kannatti hallituksen esitystä. Joo, selvä. No sitten sopiiko teidän koeäänestys? No niin, kuka kannattaa hallituksen esitystä? Nostakaa sen verran sormia pystyyn, teillä on ääniä. Eli voiko ääntenlaskija tehdä sellainen summittaisen laskelman, niin kuinka on tämä suuri piirtein siinä. Ja sitten ketkä kannatti tätä pienisiä esitystä, että siirretään kohta 6 ja 12 jälkeen. Eli hallituksen, näyttää koeäänestyksen perusteella siitä, että hallituksen esitys voittaisi, mutta halutaan pitää sitä ääntä tehdä. Varsinainen äänestys vielä, että ääntä laskenta, mitä ehdotuksen tekijä pietinä on mieltä.
että se on tarpeen. Okei, okay, eli tarpeen. Eli todetaan tämä esitys peruutetuksi ja edetään työjärjestyksen mukaan. Sitten täällä on televisiolähetys, meneillään internettiin. Se sopinee kaikille, että se lähetetään internettiin. Ja, mutta sitä varten toivotaan, että puheenvuorot olisivat selkeitä, jotta se ääni kuuluu tuonne televisioon tai internettiin hyvin. Samoin kuin sitten meillä on kokoomuksen paljon näitä asioita tänään, että samalla kokouksen puheenjohtajana toivon, että asiat esitetään kohtuullisen lyhyesti, jotta emme istuisi täällä ihan iltaan asti. Ja sen myötä todetaan kohta 5 päätetyksiä. Sitten mennään kohtaan 6, eli nämä esitykset kerhojen kokoukselle. Ja ensimmäinen esitys on hallituksen esitys, jossa esitetään liiton nimen muuttamista Suomen Shakkiliitoksi. Ja tässähän hallituksen perusteluna on se, että muutetaan tämä nimi ytimekkäämpään muotoon, joka on nykyisen käytännön mukainen kaikissa urheilulajiliitoissa. Keskussana nykyisessä nimessä ei kerro oikeastaan, ei tuo mitään lisäinformaatiota meidän nimeen, että tavallaan se Suomen Shakkiliitto on se, joka kertoo sen meidän liiton tarkoituksen ja tehtävän. Sitten onko puheenvuoroja, pyyntöjä? Urme. Puheenjohtaja, vuonna 1948 perustetun liiton perustajajäsen on Suomi Tehtäväni, ja tämä on Tehtäväni edustaja täällä, niin Suomi Tehtäväni on valtakunnallinen järjestö, jonka takia tämä nimi Keskussakkiliitto kuvaa paremmin kuin Shakkiliitto toiminta. Jos taisi vaan kerhojen yhteenliittymä, niin kun Suomen Shakkiliitto oli esimerkiksi, niin silloin tämä Suomen Shakkiliitto nimi olisi paikallaan. Eli tehtäväni ekana en pidä kovin hyvänä tätä esitystä. Samoin tämä tuo tehtäväni ekan puheenjohtajalle, liiton toiminnanjohtajalle, aika paljon niin lisätyötä tämä itse käytännön muuttaminen. Kaikki omake tai pitää tilata uusiksi, eli tämä vanha proski ja niin edelleen. Ties vaikka valtion avusta tämä tulee ja säilähtymään jotenkin. No joo, sitten toinen asia on, että vuonna 1992-1993 muutettiin radikaalisti Suomen Keskussakkiliiton sääntöjä, niin mä olin silloin Keskussakkiliiton puheenjohtaja ja mä jouduin tekemään henkilökohtaisen lupauksen Työväensakkiliiton edustajille, että Keskussakkiliitto ei tule syömään Työväensakkiliittoa, vaan että he voivat toimia niin kauan, kun he itse katsoivat asiallisesti toimia ja lopettaa siinä toimintansa, kun katsoivat, että ei se ole enää tarpeellista. Niin tämä on tänään Työväensakkiliitto edustettu. Suomen Shakkiliitto lopetti toimintansa. Suomen Shakkiliiton vanhan uujaan näköjään puheenjohtajalla käytössä. Keskussakkiliitollakin on omansa. Kun Työväen Shakkiliitto ei ole lopettanut toimintaansa, niin mun mielestä tämä oli ihan aikana. Mä ymmärrän, että tämä muutos joskus tulee. Ja tämä on esimerkiksi hallituksessa vielä entinen Suomen Shakkiliiton puheenjohtaja, entinen hallituksen jäsen. Mun mielestä on seuraavan sukupolven tehtävä, että sitten kun täällä on niin kun tässä suhteessa neutraalia väkeä, niin sitten voi muuttaa nimensä, jos haluat. Eli mä näen tässä pelkästään huonoja puolia, mutta mä ymmärrän, mä en nyt pelivuosia repittää, mä kiinnostaa, vaikka menisi läpi, mutta mä koen, että mun täytyy tämä puheenvuoro pitää täällä ja väsyttää täällä näistä syistä, mitä mä sanon. Markkulainen sietimäinen. Herra puheenjohtaja, tässä on toinen aspekti, vähän toiseen suuntaan, mitä Urme tuossa esitin, mitä monissa maissa ja myöskin kansainvälisesti ollaan pikkasen lipumassa siihen suuntaan, että sakki ei ole enää ainoa älyurheilu, mitä harrastetaan. Ja esimerkiksi Englanti on selkeästi menossa tämmöisen Mind Sports Federationin tyyppiseen. Mä siinä mielessä kannatan Urmetta, että tuskin kannattaa nyt ryhmätä tekemään tätä muutosta, mitä itse olen aikanaan ollut kyllä ehdottomassa ja kannattamassa varmaan useita kertoja, mutta jos lähdetään siitä, että nämä eri sakin muodot, kiinalaiset sakit,
mä en niitä kaikkia pelimuotoja edes tunne, niin jos ne lähtee tähän yhteiseen yritykseen liittoon joskus myöhemmin, niin kannattaisi korjata siihen. Esimerkiksi Britska on yksi esimerkki, mikä on muualla maailmassa, niin jonkin verran sakkiliittojen kanssa kimpassa. Sitten Valo. Niin, vanhoista perusliitoista Suomen sakkiliitto on elittiä taas siellä virallisesti purettu, vaikka se ei ole toiminut. Mä tietysti edustan työväen sakkiliittoa täällä. Meillä ei kai nyt voi olla mikään salaisuus, että me on yksi kokous pidetty, jonka päätös oli, että työväen sakkiliiton toiminta lopetetaan. Ja ensi keväänä toinen kokous, ja päätös silloin on sama, niin liiton toiminta tulee päättymään. Työväen henkiin, niin se on karistunut yhdessä, mutta on asia sen jälkeen kokoomustunut tässä työväen puolueessa. Kepua, no porvarit puolueet. No niin, sitten Harju. Siitä, että mä en näkisi, niin kuin Hurme sanoi, että ei näe mitään niin positiivista tässä esityksessä. Että mä näkisin, että siinä niin omat perusteet varmaan on. Mutta kannattaisi kuitenkin Hurmetta, että tämä esitys ylätään sillä tavalla, että tämä kuitenkin niin tässä niin ummistetaan silmät niin historialta. Että siinä voi tulla ihan semmoinen ihan olennainen juttu, se, että milloin sitten Suomen sakkiliitto on perustettu. Eli nykyinen Suomen sakkiliitto on perustettu 22, mutta tämä liitto, joka nyt mukaan nimensä, niin perustettu 48, voi tulla myöhemmin tämmöistä kanssa. Ja yleensäkin se, että näissä tämmöisissä muutoksissa pitää tulla kuitenkin valmiita. Että kun siinä mielessä samaa mieltä Harjan kanssa, että nyt ei ole aika vielä kypsä siihen. Sitten joen takainen. No, minun mielestä hallituksen esitys on hyvä. Suomen sakkiliitto on nimenä selkeämpi kuin tämä lyhyen. Ja aika on kypsä. Vaihdetaan mua. Sitten Mulukka. Mä olen samaa mieltä kuin joen takana. Esimerkiksi Saksassa, kun DDR liitettiin liittotasavaltaan, niin siellähän oli kanssa kahden liiton systeemi. Vähän samalla lailla kuin Suomessakin oli. Ja se vaan toinen liitto lopetettiin. Ja toinen jäi eloon. Käytännössä sulautettiin piiriliitoksi. Ja kun työväenliittokin on lopettamassa toimintansa, mikäli mä ymmärsin Veikon puheen oikein, niin se on aika juhlavaa, että me kutsutaan ainoana Euroopassa meidän lajiliittoon keskussa. Eli ihan Neuvostoliitto tulee mieleen. Selvä, oliko Greffe? Voin ottaa nyt taas, että mä olin aikoinaan 500 vuotta sitten yleensä sakkiliittoon tulleessa, kun olen silloin ollut mukana Suomen sakkiliiton sihteerinä vuosina. Tavoitteena oli Aasteen kanssa, että me vähennettäisiin tästä sakista tällaista niin turhaa politisointia pelattaisiin samalla tavalla yhteistä kaikkia. Tässä ei ole missään tapauksessa tällaisia. Tämä nimenmuutoksen tässä vaiheessa nimenomaan se, että on ytimekkäämpi ja selkeämpi kuin keskuslautapalloliitto. Tässä ei ole mitään tällaisia kenenkään toiminnallista lopettaa toimintaa tai jos laitetaan tehtäväni, jotka tehtäväni jäävät kuuluvat hyvin sakkiliittoon uraan nimellä. Ja jos tuota niin Mindspot ajatus eteenpäin, niin tuskinpa siitä kuitenkaan tämä liitto tulisi olemaan sieltä, kun sitten saattaa tulla joku yhtä liittymä, jossa on Britsa liitto erikseen, niin mä uskon, että Britsa tämä tulisi olla kuitenkaan ihan suoraan
Tai se ei ole mitään aggressioita tai muuta, mutta se on tietysti vain tällainen selkeysjuttu, että julkisuuteen päin. Satelliitto on selkeä. Sitten oli Rytkönen. Herra puhemies, tiedustelisin Mikko Markkulalta, että onko kansainvälisillä turuilla ollut mitään ihmetystä sen johdosta, että Suomessa on hieman poikkeava nimitys verrattuna muihin maihin, jossa ilmeisesti ei ole mitään spesialiteettia nimen edessä. Mitäs Leni Markkula sanoi seuraavaksi? Olin alun perin replikoimassa munukalle siitä, että me emme todellakaan ole ainoa maa maailmassa, jolla on erityisen poikkeava nimi. Et on esimerkiksi jos, mä voin niitä hakea enemmänkin, mutta esimerkiksi Intiassa se on All India Chess Association, joka nyt ei varmasti ensimmäiset kaksi sanaa tuo vielä mitään mieleen. Ei sellaista ole, ja mä myönnän rehellisesti sen, että esimerkiksi kun mä käytän puheenvuoron Fidessä tai Euroopan Sakkiliitossa, niin mä käytän ilmaisua Finnish Chess Federation käyttämättä sitä Central, koska se ei niin kuin tuo siihen asiaan mitään lisää, että mä kerron, että Suomen mielipide on tämä. Mulla ei ole mitään sitä vastaa, että se nimi vaihdetaan, mutta mun mielestäni pitäisi vähän niin kuin ehkä miettiä, että onko se, kuinka paljon siitä tulee näitä sotkuja, mihin viitattiin täällä. Tämä perustamispäivä Sakkiliitolla on hyvin merkittävä, koska se on tasan 25 vuotta aikaisemmin, kun mä olen syntynyt, että siinä on päivälleen 25 vuotta. Et sen takia sen voi hyvin unohtaa varmaan sen päivänä. Sitten oli vielä Pietisen. Joo, ihan siitä tuosta nimen selkeydestä tai helppoudesta, niin meillä oli tästä itse asiassa kerhohallituksessa puhekeskustelu tästä, niin vielä selkeämpi nimi olisi pelkkä Sakkiliitto. Eli mä en tiedä, tätä nimeä on siinä mielessä, olisiko moni jotain nimikilpailua tästä, olisi voinut ehkä miettiä vähän enemmän, että nyt on niin vaan haluttu hakea väkisin ja vänkään tämä vanha nimi, jolla on kieltämättä historiassa painavassa. Sitten on Munukka. Silloin kun Keskussakkiliitto tuli lajiliitoksi, sitä selvitettiin Heikki Meren työryhmässä muistaakseni. Pelkkä Sakkiliitto ei kelpaa. Siinä pitää olla joku paikka tai rajoitettu alue, että se hyväksytään rekisteriin. Ja mä en näe mitään ongelmaa siitä, että Suomessa on entinen Suomen Sakkiliitto ja sitten tuleva Suomen Sakkiliitto. Vai Saksassakin. Saksan jalkapalloliitto, se on aivan eri kuin Saksan nykyinen jalkapalloliitto. Nimi on sama, mutta tämä nykyinen on Neue Grüne, eli uudelleen perustettu. Sodan jälkeen uudelleen perustettu. Sitten sama juttu tässä, Suomen Sakkiliitto perustetaan uudelleen ja sillä sitten. Mutta se on Keskusliiton rekisterillä tuolla rekisterissä. Tämä on simppeli asia. Sitten on Piilain sama. No, lähinnä samaa mielikymisessä. Että siis Suomi Sakki liittaa. Se on sen ihme, että jos me ollaan jostain syystä entisen liittojen joukkoon, niin muista on paljon selkeämpi, että mä en näe mistä sitä keskustelusta tarvitaan. Seuraava, jos mä annan nyt Kurme aloitti keskustelun, niin jos Kurme saa lopettaa keskustelun, niin tietysti äänestetään asiasta. Kurme, ole hyvä. Kiitos. Tämä keskustelu nyt on mennyt niin, että jos minulla olisi puhtautu pöydältä niin perustamisliitto ja sitten saisi miettiä, mikä nimi otetaan ja unohdetaan historia. Kun meillä on tämä historia, mikä on, niin se täytyy ottaa huomioon. Ja voi olla, että tulevaisuudessa, kun historia unohdetaan, niin sitten tämä voisi muuttua tämä nimi. Mutta mun mielestä tässä tulee nyt enemmän harmi kuin hyötyä, mutta tämä ei ole kovin suuri asia. Että kun ollaan jo näin pitkällä, että tätä ollaan kohta äänestämässä, niin äänestetään. No niin, eli totean tosiaan keskustelun asiat päättyneeksi ja hallituksen esityshän on, että liiton nimen muutetaan Suomen Sakkiliitoksi ja sitten kokouksen aikana on esitetty sitä, että liiton nimeä ei muuteta, vaan nykyinen nimi säilyy, eli nämä kaksi esitystä ovat nyt vastakkain ja tämä äänestys toteutetaan nyt sitten kätten nostoäänestyksenä, eli ei oteta mitään lippuäänestyksiä. Puheenjohtaja, selkeämpi pitää lippuäänestys. No, jos kokousedustajat haluaa, niin voidaan tehdä lippuäänestys. Mä ainakin vaadin. Ei voi enää ehdottaa sitä, mitä normaali käytäntö esimerkiksi Fidessä on tämmöisessä tilanteessa, että
luetaan nimi kerrallaan liiton nimi, esimerkiksi siellä liiton nimi ja sanotaan joko jees tai no tai abstention. Eli nimenhuutoäänestys on se normaali asia vaaleissa. Kyllä se laadetaan niin... Joo, itse lippuäänestys sitten, niin tota... Tää oli vissiin lippu, noi liput valmiina. Eli tota, nyt jaetaan pieni ohje tuokio vielä, eli lippuja jaetaan äänimäärän mukaan, eli ne joilla on 5 ääntä saavat 5 lippua ja ne joilla on 1 ääni saavat 1 lippua ja sitten jokaiseen lippuun se tota... Ja jos jättää tyhjän lapun, niin se jätetään se summa täsmään. Joo, mielellään. Mitä niin kirjoitetaan? Onko siellä selkeä lyhennykset? Joo, kyllä. Eli tota, ne, jotka kannattaa hallituksen esitystä, kirjoittaa jaa. Ja ne, jotka ei kannata hallituksen esitystä, eli kannattaa nykyisen nimen säilyttämistä, kirjoittaa ei. Saanko kirjoittaa jillä? No, tulkitaan. Voidaan tulkita siis jaa. Voidaan kirjoittaa, voi lyhentää. Ei, mutta tarkoittaa ei, niin ei, niin kuin ei. Topi, ota se siitä sen kulman. Siinä oikein, et vasemmalle. Toinen näin. Nyt kaikki on saanut lappuja, onko kaikki saaneet lappuja? Niin nyt tehdään niin, koska tässä ei jakovaiheessa kontrolloitu sitä, kuinka lappu kenelläkin on, tuodaan tänne urnaa sitä mukaan ne ääniliput, kun Jorma luettelee tuolta seurojen nimiä. Eli sulla on se läsnäolo luettelo varmaan vielä on siellä jossakin. On joo. Jos mennään edelleen sen mukaan, että... Tuo on hyvä Jorma. Eli ja äänten laskee, jos tulee tarkistaa tänne vielä, että jokainen jättää oikein määrän lappuja sitten. Onko saako meistä? Okei, esuttele. Kirjasakkeliitto ensimmäistä 2. Tehtäväniekka 2. Minkä jälkeen työväen sakkeliitto 2. 4 ääntä on Helsingin sakkiklubi ja Itä-Helsingin sakkiklubi. Lähtäkää ääntenlaskijoille lappujen määrä. 3 ääntä Matinkylän sakkiverho ja Turun työväen sakki. 2 ääntä on Espoon sakkiverho. Etelä-Vantaan sakki. Ja Järvenpään sakkiverho. Lahden sakki. Porin sakin ystävät. Salon sakkikerho ja Vammalan sakkikerho. 1 ääntä Aatos, Euran sakkikerho, Hämeenlinnan sakkikerho, 1 Karpulan työväen sakkikerho, Lampuutta kaksin kerho, Lauttasaaren sakkikerho, Mäntän sakkikerho, sakkikerho Remi, sakkikerho Taraus,
Sakki Laakso, suomalainen sakkikerho ja Turun sakin ystävä. Siinä kaikki. Ja pitäisi olla 45 ääntä yhteensä. Lajitellaan. Joo. Kyllä jää. Tai siis. Tuossa on jaa. Sääntöjen mukaan, 15 pykälän mukaan, sääntöjen muuttamiseen vaaditaan vähintään 3/4 annetusta äänimäärästä kahdessa vähintään kuukauden välin pidettävässä liiton kokouksessa. Eli nyt siis 3/4 annetusta äänimäärästä olisi ollut 34 ääntä. Eli tämän äänestystuloksen perusteella tämä hallituksen esitys on hylätty. Liiton nimenä pysyy sitten edelleen Suomen Keskussakkiliitto.
Sitten siirrytään. Tuo asia olisi ollut hyvä kertoa ennen äänestystä. Kaikki eivät sitä muista. Se on liitossa äänessä mainittu. Mitä paikka se tulee? Se ei liene vaikuttanut kenenkään äänestyskäyttäytymiseen. Selvä. No niin, sitten mennään kohtaan 6b, Tammersakin esitys. Eli tämähän nyt pätee sitten sama asia, koska tämä on liiton sääntöihin kohdistuva muutosesitys. Eli Tammersakki on tehnyt kerran kokoukselle tämmöisen esityksen, että hallituksen koon pienentäminen 8 joko suoraan tai portaittain syksystä 2010 alkaen. Perustelut: hallituksen toimivuus parantuisi ja mahdollisesti liiton kulutkin laskisivat. Joen takainen. Saakkilaakso kannattaa parittamaan koko hallitusta, eli esitämme pienennystä 10-9. Selvä. Sitten onko Harju? Kannatan Sakilaakson esitystä, koska parillinen määrä antaa mahdollisissa äänestyksissä puheenjohtajan äänelle liian suuren painon. Sitten oli Palmaa. Joo, mä en oikein ymmärrä, mikä hyöty tässä on, että ainahan tulee meidän mielipiteet tarkemmin selville, jos on kymmenkunta jäsentä ja jos joku on pois, niin se ei haittaa toimintaa. Toiseksi minusta tuntuu, että sekä Tammersakki että hallitus itse ei usko tuota toimintakertomukseen. Olettavat vuonna 2012 nousisi 25% lisenssipelaajat ja tuota jäsenmäärä muutenkin kasvaa, niin nyt täällä on perusteena tässä Tammersakin esityksessä, että kun pelaajamäärät putoaa ja tarpeellisia toimihenkilöitäkään enää löydy. Se tässä on niin päärinnakkain kaksi juttua, että voidaan uskoa hallituksen esitykseen ja toimintaan uudelleen. Tuo on Tammersakin esitys, ei hallituksen. Hallitus on hyväksynyt sen kuitenkin, muun muassa liittyy näihin toimikuntien vähentämiseen. Niin, siis nyt mä korostan, mikä käsitellään kohtaa 6b, joka on Tammersakin esitys hallituksen koon pienentämisestä ja sen perusteluina hallituksen toimivuus parantuisi ja mahdollisesti liiton kulutkin laskisivat. Sitten Latvian puheenjohtaja. Niin, herra puheenjohtaja, seurani haluaa esittää näkökannan, että tässä voi hallituksen jäsenten lukumäärän vähetessä tulla liian hallitsevaksi pääkaupunkiseudun osuus, eli maaseudun osuus varmaankin taattaisiin tällä nykyisellä 10. Ja tästä voin vielä todeta aikanaan, kun vuonna 1963 muutin Helsinkiin, niin minut heti valittiin
Suomen Sakkiliiton hallituksen maaseudun edustajana. Silloin niin kun tämä kysymys oli ainakin aktuelli. Tällä hetkellä se ei nyt ole, mutta näin voi sitten tulevaisuudessa tapahtua. No niin, sitten on Lahdenmäki. Joo, mä olisin vaan kysynyt, että mikä on liiton hallituksen kanta tähän tämmöisessäkin esitykseen? Liiton hallitus ei halunnut ottaa kantaa tähän tämmöisessäkin esityksessä. Sitten on Markkula. Niin puheenjohtaja, mä olisin osittain toistanut nuolausin, mitä Ratvio sanoo. On muistettava, että silloin kun Keskusliitto oli liittojen, siis Työväen Sakkiliiton tai Suomen Sakkiliiton yhteistyö, niin silloin jäsenmäärä oli 8. Ja hallituksen päätösvaltaisuus vaatii puolet vähintään paikalla. 9 ja 10 on ihan sama asia siinä tapauksessa. 8 on parempi. Ja se, että onko puheenjohtaja äänellä vaikutusta tai ei, niin riippuu siitä, että onko kaikki paikalla vai ei. Keskusliiton hallituksessa ainakaan pöytäkirjojen mukaan ei läheskään aina kaikki ole paikalla. Ei sen perusteella voi laskea, mikä se tilanne on. Ja toi, mitä Latvio puhui, niin sitähän muutama vuosi sitten, olisiko ollut joskus 90-luvun loppupuolella, niin mietittiin semmoistakin vaihtoehtoa, että olisi niin periaatteessa olisi hallitus, mutta sitten olisi erikseen tämmöinen, mikähän sen toimikunnan nimeksi pistettiin tai ehdotettiin, että olisi alueiden edustajat siinä kanssa, koska tällä hetkellä tuo, mitä Latrio sanoi, että saattaa olla hiukan pääkaupunkikeskeinen, niin saattaa jopa pitää paikkansa. Täällä on täällä hallituksessa tällä hetkellä, niin muitakin kuin pääkaupunkiseudun, mutta enemmän mahtuu 10 kuin 8. Et mä pidän pikkasen demokratian kaventamisena pienentämistä. Sitten Piila ja Salo. Niin, ja sit, mikä kokemus mulla itselläni on tästä toiminnasta, niin hallituksen jäsenet on myös ne, jotka on niissä toimikunnissa, jos hallitus koko pienettä, siis kunnat on myös aktiivien määrin eri toimikunnissa, niin pienenee. Mä en tiedä, mitkä ne todelliset hyödyt tästä on. Että mun mielestä, jos halutaan jollain tavalla kehittää toimintaa, niin pitäisi ehkä keksiä jotain. No, mä en tiedä, onko siellä ollut sähköpostikokouksia ja muita kokouksia, että tosiaankin siellä on maakunta kohdennut mukaan. Että mä en ainakaan itse näe kauhean järkeä, että näin päätöksiä. Mä voin väliin todeta, että hallituksella on tänä vuonna ollut kolme sähköpostikokousta. Sitten on Pietinen. No, tässä on itse asiassa tullutkin aika hyvin perustuita. Sinänsä kiinnittää huomioon se, että on Tammelsakki esitys. Tammelsakki ei ole täällä edes paikalla tätä esitystä niin perustelemassa. Ja nämä perusteluthan on aika tosiaan siis, että voisi parantaa, miten se nyt meni, parantua se toimivuutta. Siis, että mä en tosiaan usko siitä, että sieltä putoo pois mielipiteitä, okei, siellä voidaan ehkä on vähemmän sitten erimielisyyttä voi olla, mutta demokratiahan siinä kärsii. Oikeastaan kaikki, mitä Hannu toi tuossa esille, niin mä sanoin. No, sitten Sairanen. No, herra puheenjohtaja, minulle tämä esitys hallituksen jäsenenä niin on tuottanut ristiriitaisia ajatuksia. Ja olen tämmöinen maalaisliittolainen, eli Jyväskylän kaupungista. Ja ensimmäinen reaktioni oli kyllä, että tämä taas meitä maaseutulaisia sorretaan, koska tässä on juuri tämä, että sitten siellä on helsinkiläisiä, kenties joku turkulainen. Ja sitten toisaalta tämä Tampere, joka mun mielestä yleensä tulee erittäin fiksuja esityksiä, että tämä ristiriita tässä on, ja että tähän on vähän vaikea suhtautua. Erittäin ilahtuneena kuitenkin on Mikko Markkulan, siis täältä pääkaupunkiseudulta tulleen ajatuksen, joka otti tämän huomioon, että meitä maalaisia... Mä en ole alkuperäinen. Niin, no joo, sen heti huomasi, joo. Mutta, ja sitten mä en myöskään kannata minkäänlaisia mandaatteja, että sen takia mä en myöskään sitten oikein pidä siitä, että siellä olisi edes meitä maaseudun edustajia, vaan ennen kaikkea meidän täytyy olla toimivia jäseniä. Nyt johtopäätökseni ja synteesi on se, että kyllä se on hyvä, että siellä on 10. Siinä on erilaisia näkemyksiä ja hallituksen jäsenä mä olen tänne 10 kannan, vaikka hallituksen pitää kantaa ottaa. Sitten mun on. Espoon Sakkikerho vastustaa hallituksen jäsenmäärän pienentämistä 1 jäsenellä. Eli
Tähän saakka keskusteluhallituksessa joka ikinen vuosi riittänyt halukkaita on jouduttu jäsenistä äänestämään ja ei ole mitään syytä pienentää sitä määrää. Sitten on vielä Laaksovirta. Laaksovuori, anteeksi. Mä en hirveästi tiedä tosiaan niistä kaikista perusteluista, mitä täällä oli tällä esityksellä, mutta ainakin se, mä luin kotona näitä, niin toi se viimeinen syy tämä perustelu, niin oli mun mielestä tosi pahasti ristiriidasta sen niin toimintasuuteen mukaan, että voidaanko tehdä jotain päätöstä, mikä on niin pahasti ristiriidassa koko niin kuin toimintasuuteen. Mä näin voi olla, että mun mielestä on niin oikeasti osoittaa, että ei niin kuin ainakaan tämä asian esittäjä niin usko siihen, että voidaan saada kasvua ja pelaaja voi tulla lisää. Ja... Sitten Markkula. Niin puheenjohtaja, mä sen verran sairaaselle korjan, että mun tarkoitus ei ole koskaan ollut ehdottaa hallitukseen mitään aluekiintiöitä, vaan ajatus oli se, että se olisi semmoinen pieni neuvottelukunta, joka voisi kokoontua esimerkiksi kevät- ja syyskokouksen välillä kerran ja pohtii niitä asioita, jotka koskevat maakunta. Hannu toi esille sen, mitä olisi pitänyt aikaisemmin sanoa. Silloin kun meillä oli nämä työväensakkiliitto ja Suomen sakkiliitto, jotka saatan nyt pääosin eli sovussa joitakin pieniä sotia lukuun ottamatta, niin se tarkoitti sitä, että työväenliitolla oli paljon sitten tämä liiton toimikunnan asiassa, niin 10 vai? No ei ole niin vanha asia. Mutta oli aikanaan. Se on 7 nykyään. Suomen sakkiliitolla oli 10 ja keskusliitos oli 8. Niin meitä oli kaiken kaikkiaan niin kuin sanotaan lähes 30 henkeä, joita voi pistää tekemään jotain. Kaikki ei koskaan suostunut tekemään mitään, mutta jotkut sai aina tönästy johonkin hommaan. Nyt teitä on 10 ja niistäkään kaikki läheskään ei tunnu olevan kovin aktiivisia. Mä siinäkin mielessä niin kannatan tuon Hannun esittämää mielipidettä. Joo, ja sitten jos mä annan viimeisen puheenvuoron Vesanderille. Puheenjohtaja, musta tämä 10 on ihan kympin arvoinen juttu. Selvä, eli nyt kun mä tulkitsin tätä keskustelua, niin mä yritän tulkita, niin mielestäni tätä Tammersakin esitystä ei ole kannatettu. Sen sijaan on ehdotettu jäsenmäärän pienentämistä 9, jota on kannatettu. Eli haluaako joen takana tässä? No, vedetään pois, kun ei taida hyvää. Selvä. Eli Rokkilaakso vedetään esityksensä pois. Eli tältä pohjalta todetaan, että tämä Tammersakin esitys on hyvä. Sitten mennään kohtaan 6c, joka on sitten hallituksen esitys. Sääntömääräisten toimikuntien ohjesääntöjen muutosesitys. Ja tässä ilmeisesti jotkut puhujat jo viittasivat tähän esitykseen, mutta tässähän ne pääkohdat on se, että niissä toimikunnissa, näissä 3 sääntömääräistä toimikuntaa, jotka on sakkituomaritoimikunta, selontoimikunta ja ansiomerkkitoimikunta, niistä jäsenmäärät vähenisivät 6-4. Ja siinä on nimenomaan perusteluna se, että näiden toimikuntien kokoaminen ei ole ollut kovin helppoa saada sinne innokkaita jäseniä. Ja verrattuna siihen tilanteeseen, kun alun perin nämä ohjesäännöt on tehty ennen tarkkaan tuonne historiaa, kuinka paljon aikaa sitten, niin meillä oli silloin moninkertainen määrä sekä pelaajia että sakkiaktiiveja, että ja nyt meillä alkaa näissä myös sekä pelaajien ja sakkiaktiivien määrä olla sen verran pieni, vaikkakin tänä vuonna on ollut nousua muutamalla 10 jäsenellä, mutta siitä ollaan vielä kaukana niistä 80-luvun määristä, että tavallaan nämä toimikuntien kokoaminen helpottuisi ja niiden toiminta kenties olisi hiukan tehokkaampaa nelihenkisenä. Ja samalla sitten siellä on näissä sääntömääräisten toimikuntien ohjesäännöissä on
on ollut varapuheenjohtajan titteli, että tavallaan sitten luovuttaisiin tästä varapuheenjohtajan tittelistä. Nämä on niin kuin nämä esityksen pääkohdat. Ja voidaan käydä tietysti ensin yleiskeskustelu tästä aiheesta ja sitten jos on tarpeen, niin sitten käydään ne säännöt pykälältä läpi. Mutta nyt mä avaan keskustelun. Äsken en katsonut, ketkä oli esittelyspuheenvuoroja. Ja jos äsken mun puhumiseni aikana nostitte kätenne pystyyn, niin nostetaan nyt uudestaan. Niin mä kirjaan tänne ylös. Ja valo voi aloittaa. Tämä oli hallituksen esityksessä vähän sellainen puol varkaani sähköpostikokouksissa. Se siitä. Rakkituomaritoimikunta kokoontui viime tiistaina ja ihmetteli tätä esitystä ylipäätään. Ei pidä niin tällä tarpeessa. Mun pitäisi sieltä, se on hallituksen kannalla varmasti, mutta voidaan varmaan eri mieltä, niin äkkiä mies pakkinen kääntää. Niin toi rakkituomaritoimikunta ei ainakaan omat osaltaan niin ymmärtää ollenkaan tätä tarvetta. Ja tuli myöskin esille tämä kysymys, että jos varapuheenjohtaja ei ole ja tulee pykälä, jossa puheenjohtaja on jostakin yhtä jää, niin mitä sitten? No niin, sitten Purme. Mun täytyy olla valitettavasti eri mieltä tämän esityksen kanssa, eli mun mielestä se on ihan väärät perusteet. Esimerkiksi mä olen kahdessa näissä toimikunnissa jäsenä, selotoimikunnissa ja ansimerkkitoimikunnassa. Selotoimikunnan työssä on valittu jäsen, ei ole kertaakaan tullut kokoukseen. Siinä mielessä on ollut vaikea koota, mutta kyllä se aina saadaan kootus, että mun mielestä on ihan naurettava peruste, ettei nimiä kasaa, selotoimikunta voisi kokoontua hyvinkin neljällä. Se muuttuu se huone, jossa on 6 tai 4, mutta ei se mitään. Mun mielestä 6 on parempi, mutta ei tästä mitään etua syy, se huone muuttuu. Ja sitten mä sanoisin, että meillä on puheenjohtaja paikalla, mutta tulet palaamaan, mutta mä sanoisin jäsenenä tästä ansiomerkintoimikunnasta, että se kokoontuu puhelimitse. Ei synny mitään kustannuksia siitä, että paljon siellä on jäseniä. Ne on naurettavia kustannuksia, ne puhelut Suomessa, jos soittaa minuutin puhelu. Ei todellakaan ole mitään hyötyä. Mä sanoisin, että tarvitaan niin kuin tuntemusta, kun ansiomerkintoimikunta tulee esityksiä, niin tarvitaan mahdollisimman laaja toimikunta, että tuntee niin kuin eri puolilta näitä tehtyjä esityksiä. Sitten on pelkästään haittaa, jos tämä toimikunnan koko pienentää. Okei, tietenkin voidaan tehdä niin, että toimikunta kysyy sitten muilta, mutta mitä se jälkeen siinä nyt on, että ruvetaan sitten soittelemaan eteenpäin muille kuin toimikunnan jäsenille. Eli ainakin tämän asiamerkin toimikunnan osalta, niin mä sanoisin, että tämä on aika huono esitys. Ja selotoimikunnan osalta mä sanoisin, että tämä muuttaa huonetta aika paljon, kun sitä pienennetään. Ja mun mielestä se on tarpeetonta. Ja sakkitulossa toimikunnassa mä sanon mitään, mutta mä ymmärrän, että sakkitulossa toimikunnassakin voisi olla sen joukkuutta asiaa vastaan. Markkula. Puheenjohtaja, mä en todellakaan ymmärrä näiden pienentämisten ideaa. Siinä mielessä, että esimerkiksi sakkituomaritoimikunta, jossa mä olen varmaan ollut lähes 20 vuotta, niin meillä ei ikinä missään tilanteessa ollut ongelmia saada päteviä, vaatimukset täyttäviä jäseniä sinne, jotka myöskin toimii siellä. Et jos katsotte noita sakkituomaritoimikunnan pöytäkirjoja, niin siellä on ani harvoin joku pois ja siinä on sitten joku selkeä syy ollut silloin. Et kaikki 6, jotka nyt on, niin on sekä kokouksissa, kokousten välillä, että muutenkin hyvin aktiivisesti. Mä olen sihteerinä, niin mä olen aika paljon yhteydessä myöskin muutenkin kokouksissa. En näe mitään syytä siihen. Ja toinen asia, mitä täällä ehdotettiin, oli näiden pätevyysvaatimuksien muuttaminen. Niin
muualla maailmassa mennään toiseen suuntaan, niin minkä takia meillä pitää lähteä siihen valtionhallinnon suosimaan uudistukseen, että jos ei meillä löydy sopivaa henkilöä, joka olisi pätevä, niin lasketaan pätevyysvaatimuksia. Ei ole mitään syytä siihen. Selotoimikunta, jossa mä olen myöskin sihteerinä, mutta Kurme voi todistaa, että se on jossain määrin sihteerivetoinen sekin. Niin siinä on käynyt muutaman kerran niin, että sinne on valittu, sanotaan selotoimikunnan muista jäsenistä riippumattomista syistä henkilöitä, jotka eivät ole ollut halukkaita tekemään mitään siellä. Et meillä on ollut muutaman kerran sellaisia jäseniä, jotka ei vaivaudu edes ilmoittamaan heitä kokoukseen. Mutta tämä on lähes poikkeus. Ja kyllä mun mielestä niin kuuden hengen työryhmä toimii hyvin, erittäin hyvin. Et jos mennään neljään, niin sit tulee helposti jo semmoinen, että kaksi päättää keskenään, puheenjohtaja joku päättää keskenään, niin se menee läpi. Ei oikein ajateltu pitkälle sitä. Ansiomerkkituomikunnasta mä en osaa sanoa mitään, mutta se, että varapuheenjohtaja tarvitaan, meillä ei ole yksi eikä kaksi kertaa, kun meillä on ollut tilanne, että puheenjohtaja on halunnut jäävätä itsensä syystä tai toisesta, niin jos ei ole varapuheenjohtaja, niin ei ole päätöstäkään. En tiedä, kuka nämä on suunnitellut nämä ehdotukset, mutta hiukan ehkä hutiloiden ajatellut. Sen verran kommenttina, että se on kuitenkin hallitus, joka nimittää nämä toimikunnat, ei toimikunta ei itse valitse niitä jäseniä, vaan keskusopiston hallitus nimittää nämä jäseniä. Sitten tuohon sen verran lisää, että ansiomerkkitoimikunta on sellainen, että se on perustettu ennen keskusopiston. Joo. Se on niin kuin paikka, mihin itseasiassa keskusliiton ei pitäisi kauheasti ainakaan sormiaan pistää. No niin, mutta niin mä en ymmärrä tätä perustelua, jos kerran nykyisen säännön mukaan toimikunnassa pitää olla paikalla vähintään 3 jäsentä. Ja uudessa ehdotuksessa myöskin pitää olla vähintään 3 paikalla. Mikä on se säästö, joka kahdella eri versiolla pitää pakottaa 3 paikalle, että se on päätösvalta? Meillähän voi olla vaikka 10 hengen hallitus, kun 3 pitää olla paikalla, tai siis toimikunta. Jos pitäisi muuttaa jotain, niin sitten korkeintaan sille, että on henkilökohtainen varajäsen ja uuden systeemi. Ne saa olla kokouksessa paikalla tai ei, mutta mieluummin ei muuteta mitään. Se on Espoon kautta. Sitten Harju. Toistan jo edellisessä rohdassa esittämän mielipideen parittoman määrän paremmuudesta eli ehdotan jäsenmäärien vähentämistä yhdellä ansiomerkkitoimikunnassa ja sivotoimikunnassa. Sitten on Palmaa. Mikko äsken puhui, niin tosiaan ansiomerkkitoimikunta on perustettu 1947 ja sen perustivat Suomen Sakkiliitto, silloin Suomen Sakkiliitto, Työväen Sakkiliitto, ja ne päättivät vielä siinä kokouksessa, että mikäli nämä yhteistyöneuvottelut eivät pääty sopimukseen keskusliiton muodostamiseksi, niin siitä huolimatta tämä ansiomerkkitoimikunta voi jatkaa toimintaansa. Se on sellainen historiallinen juttu. Toisaalta mä tunnen aika hyvin tämän ansiomerkkitoimikunnan, olen ollut vissiin neljännesvuosisadalla, siinä tietysti liian kauan monien vihdestä. Mutta ja myöskin selotoimikunnassa olin aika pitkään toiminut ja en ole huomannut koskaan minkään näistä ongelmaa, että edes 6 jäsentä on näissä toimikunnissa. Toisaalta ansiomerkkitoimikunta toimii, niin kuin Harri sanoi juuri, että me toimimme hyvin paljon myöskin puhelimitse. Eli välttämättä jos tulee yksi sanomus tai kaksi sanomusta, niin sitten ei pidetä mitään kokousta, vaan puheenjohtaja ottaa yhteyteen kaikkiin jäseniin ja sen perusteella säännöt sanovat, että 4 huoltoääntä riittää sitten ansiomerkin myöntämiseen. Ja mun mielestä se on toiminut erittäin hyvin. Siitä ei myöskään tulla minkäännäköisiä laskuja keskusliitolle puheenjohtaja maksanut itseneen puhelinlaskunsa, että ei minkäännäköisiä kustannuksia tämä toimikunta ole aiheuttanut. Mun mielestä on tarpeen tänne yleensä mitään toimikuntaa nähdä. Sitten oli Piesinen. Joo, ja sen verran vaan, jos se on ihan lyhyesti, niin meillä keskusteltiin tästä itsehän sitä sakkikielon hallituksessa aika pitkään tästä, ja ei lähty oikein
siinä oli kyllä aika yksimielinen, että ei nähty ymmärrystä näiden perusteille. Erityisesti shakkituomaritoimikunnan osalta, jossa on ollut nykyisestikin ollut näitä jäävyyssuhteita. Jos siinä on vielä 4 hengen porukassa ja sitten siellä joku jäävää itseasiassa tai parikin henkilöä jäävää, että se jää hirvittävän harvalle sitten se ratkaisutoiminnolla. Ja arkiotarkkitoimikunnassa voisi kuvitella, että on sama juttu, kun se on taas tämmöistä punnintaa ja harkintaa. Mitä enemmän siinä on porukkaa, niin eli lähinnä niin on samalla kannalla, tässä on. Ja sitten Anteron ehdotusta siitä, että tietysti on sitä lähtenyt valittamaan sitä, mitä se ehkä selvittää, mutta sitä ettei kannata tässä vaiheessa. Sitten on Vesander. Joo, puheenjohtaja. Tietäinen sanoo tuntemattomassa, että mä ihmettelen kauhiasta, että mä ihmettelen edelleenkin, mistä tämmöisessä remontissa oikeastaan olisi kysymys, ja mä haluaisin, että arvoisat silmäntekevät, kuinka valistaisi, kuinka usein nämä toimikunnat ylipäätään kokoontuu vuosittain. Ja jos kerran kaikki on mennyt noin suhtiessa, niin miksi puhuttavaa siinä? Haluaako nyt sen toimikuntien puheenjohtajat tai sihteerit kertoo näistä vastata Vesanderin kysymykseen? Markko. Puheenjohtaja, shakkituomaritoimikunta on kokoontunut vaihtelevasti. Jonain kalenterivuonna ei ollut yhtään kokousta, koska ei ollut mitään käsiteltäviä riitatapauksia, eikä esimerkiksi sääntömuutosasioita käsittelyssä tai vastaavaa. Sitten jonakin vuonna me ollaan varmaan kokoonnuttu 4 kertaa. Se on varmaan ennätys, mitä meillä on koskaan ollut vuodessa. Selotoimikunnassa, voi sanoa, että tilanne on vielä harvempi. Selotoimikunta on saattanut olla vuoden pari ilman erillistä kokousta, ja sen takia esimerkiksi näitä mestarikorotuksia on jäänyt jonkin verran aina roikkumaan, siis vahvistuksiin, mutta se nyt ei maailmaa kaada, koska pelaajat tietää, että he on mestarititelin saamassa. Ja mitä tulee kuluihin, niin mä en ihan tarkkaan tiedä, paljonko toimikuntien kulut on. Jorma varmaan pystyy vastaamaan siihen suoralta kädeltä, että paljon toimikunnat on rahaa kuluttanut. Mä olen sihteerinä kummassakin, että sihteerilasku ei ole tullut varmaan koskaan. Näitä erillispostituksia, mitä on tehty, niistä on tehty lasku, mutta muusta ei. Et en mä usko, että se on edes liiton talouden kannalta merkittävä asia, vai onko? En muista saaneen yhtään laskua toimikuntien. Sä oot saanut silloin, kun lähetettiin esimerkiksi tämä kirjatemppitarjous, niin siitä on tullut lasku. Kuten sanottu, en muista sitä. Ja itse asiassa se taisi olla 2007, että sä et joutunut sitä vielä edes käsittelemään. Sori, ei voi muistaa, että se löytyy. Mutta sanotaan, että ne kustannukset on pieniä. Mun mielestä sen perusteella ei voi perustella mitään. Mut me ollaan, esimerkiksi shakkituomarin toimikunta on joitakin päätöksiä, jotka on ollut selkeitä tehtäviä. Niin me ollaan tehty sähköpostikokouksena sillä, että sihteeri on lähettänyt tekstiehdotuksen. Ja sitten kun se on kaikilta saanut jees, niin sitten se on hyväksytty. Puheenjohtaja, vielä se, että esimerkiksi sanssiomerkki toimikunnassa, niin tämä, se, että on useampia jäseniä siinä, niin se antaa nyt sellaista maakunnallista näkemystä, että eli toisin sanoen, jos sanotaan jollekin Keski-Suomessa tai missä tahansa olevaa, jossain muualla olevaa tuolle seuratyössä olevalle se henkilölle, ja se välttämättä ei kaikki helsinkiläiset tunne häntä, mutta sieltä aina löytyy tämmöinen eri alueet tunteva henkilö, ja se, että sillä on hyvin paljon merkitystä minun mielestäni. Että siinäkin mielessä tämmöinen 6 miehen jäsen on parempi kuin, että kisataan nyt 4 miehen. Henkilö ei 6 miehen. Miten se on semmoinen toimikunta? Ja sitten toinen asia vielä. Tässä kun täällä on paljon seuraajihmisiä, niin se ansiomerkkitoimikuntaa työllistäisi kyllä se, kun te hakisitte seuratyössä tai valtakunnallisessa työssä toimineille henkilöille ansiomerkkiä. Tämä voisi olla todella hiljainen, että varmasti ei olla tarvinnut työskennellä ollenkaan, mutta se ei ole meille vika, koska meillä ei ole määrärahaa ja ne maksaa jotain nämä merkit. Eli toisin sanoen, se pitää seuroja maksaa ne, mutta ilmeisesti kaikki haluavat säästää jotain, mutta voittakaa nyt katsoa sopivia henkilöitä, joilla voidaan anoa näitä. Selvä. Ja sitten oli Rytkösen vielä. Niin, herra puhemies. Yksi peruste näille
eri toimikuntien jäsenmäärien pienentämiselle lienee ollut se, että ei ole saatu aina kokousta päätösvaltaiseksi. Jotta 6 henkilön ryhmä saataisiin päätösvaltaiseksi, tulee olla 4 jäsentä. Kolme. Riittääkö puolet? Puolet riittää. Puheenjohtaja, mitä olet paikalla. Joo. No, sitten kuitenkin tämä pariton jäsenmäärä sellaisissa 6 jäsenissä, joissa vaaditaan yli puolet läsnä oleviksi, niin Harjun esitys on tutkimisen arvoinen, koska 5 jäsenisistä yli puolet on 3, eli 60%, ja 4 jäsenisissä 3 on rajana, ja se on 75%, 60% on helpompi saada kasaan kuin 75, joten Harjun esitystä mielestäni kannattaisi harkita niissä ryhmissä, missä tuo päätösraja on, päätösvaltaisraja yli puolet. Olen kahden toimikunnan sihteeri ja Peikko Valo ja Harri Hurme ei ole nyt toisella toimikunnan puheenjohtaja, mutta on ollut, niin tietää, että yhtään kokousta ei järjestetä sillä tavalla, että puheenjohtaja ja sihteeri päättää päivämäärä ja muut sitten tulee, jos tulee, vaan siinä käydään pitkä keskustelu, että sihteeri lähettää yleensä sen 2-3 viikon jakson ja kysyy, että mitkä päivämäärät sopii tai ei sovi. Ja sitten sen mukaan yritetään sovittaa niin, että saataisiin kaikki paikalle. Tähän on puheenjohtaja ja sihteeri asia hoitaa, että kokoukseen tulee porukkaan. Mutta jäsenet voi jäädä pois yllättäen. Joo, no niin sitten. No Ani Harvoin. Puheenjohtaja, ihan kanssa pari seuraavaksi hallituksen jäsentä mahdollista pienentämisen perusteella. Siis tässä on jännä tilanne sinänsä se, että hallitus esittää tätä ja sitten toimikuntien vetäjät esittää kaikista voimakkaammin sitä, että miksi heitä ei pitäisi pienentää. On sitten tietysti tilanne, että hyvä, että perustelut on olemassa ja tietysti edustat ikään kuin omistajia ja omistajat päättää ensisijaisesti. Pari asiaa, mistä mä haluaisin haastaa toimikuntien vetäjiä tässä. Toinen on tämä selotoimikunta. Jos selotoimikunta ei 2 vuoteen ole kokoontunut, että mestari ei tittele tämän muita hyväksymättä, niin tietysti kysyy, että miksi ei. Että onko se ollut niin vaikea löytää sitä yhteistä aikaa sille 6 hengen porukalle tai pitkään listalla. Ja sitten toisaalta asiamerkkitoimikunnasta haluaisin sanoa, että käytän sama puheenvuoro, minkä käytin ehkä vuosi sitten suunnilleen, että ehkä tässä ollaan vähän siinä, kuten aikoinaan perustuttiin Suomen sakkiliitto aikana, idealla se, että sinne pitää tehdä esitys, sen jälkeen tapellaan siitä, että meneekö nämä vuorotellen nämä merkit. Niin vuosi sitten mä esitin sitä, että ansiomerkki, ja hallituskin tässä toivoo sitä, että ansiomerkkitoimikunta tekisi itse sitä työtä, että tekisi niin sellaista listaa niistä esityksistä, joita voitaisiin ehdottaa seuroille, että seuraat esittäisi niitä. Mutta sitä käsittääkseni siinä ei koskaan se pallo jostain sitä tartuttu, koska lähdetään siitä, että ansiomerkkitoimikunta odottaa niitä esityksiä. Mä toivoisin, että ansiomerkkitoimikunta ottaisi vähän aktiivisemman roolin siinä esitysten tekemisessä. Joo, palmaa. Joo, tästä puhutaan siihen asiaan, josta monen kerran on selitetty. Me voimme tietysti esittää, me olemme esittäneet muun muassa Pauli Perkonojan, että Pauli Perkonojalla myönnettäisiin kultainen ansiomerkki aikoinaan. Se tehtiin ansiomerkkitoimikunnan kokouksessa ja minä sain paheksuvia lausuntoja kertakiekoilta siitä, että me oltiin tavallaan niin kuin ylittäneet valtuutemme, että he olisivat halunneet itse esittää tämän. Emme me kyllä sitä jakaneet sitä. Totta kai tehtävän iäkät hyväksyi tämän, mutta me ollaan hyvin varovaisia sen jälkeen oltu, koska tämä merkki maksaa aina. Muistakaa se, että se maksaa 50 tai ansiomerkki ja 20 toinen merkki. Ja me emme voi maksaa, meillä ei ole minkäännäköistä määrärahaa. Jos hallitus esittää sen, niin hallitus maksaa sen merkin. Jos seura esittää, niin seura maksaa sen merkin. Se on ihan ehdoton toiminta. Ja sen takia me emme voi tehdä tämmöisiä. Mä voisin kyllä esittää semmoisia erinäisiä henkilöille, esimerkiksi kultaista ansiomerkkiä, jos heidän seurassa esittäisi jotain, tai hallitus esittäisi semmoisen, joka vastaa siihen huutoon. Mutta mä en enää ole esittänyt tänne pyyden konfliktin kanssa takia uudestaan. No niin, sitten oli Hurme. Ja sitten anteeksi vielä.
nyt tässä puhutaan tässä julkistuttamista. Mä olen toimittanut noin vuosi sitten, tai mitä mä olen toimittanut, kaikkien äänsilehtien saajien luettelon aakkosjärjestyksessä. Se on liitolla jossain, mutta liitto ei julkaistu sitä missään. Minun mielestäni liitto voi julkaista sen, koska se saa, mä olen toimittanut sen. Siitä oli puhetta aikoinaan. Miksei se liitto julkaista sitten? Siinä on jokaiselle seuralle ihan tarkka selvitys, mitä he kertovat pöntää niitä. Joo, sitten on Kurme. Graffi käytti puheenvuorossaan selotamikuna esimerkkiä, ettei kuvannut kahteen vuoteen. Mä olin silloin puheenjohtaja, mä olin sitten vastuussa. Mä kävin runsaasti keskusteluja Mikko Markkulan sihteerin ja selolaskijan kanssa. Mitä asioita meillä olisi? Muun muassa valintalistasta oli keskusaktiiton hallitus tehty. Pelaajat oli jotkut valittanut sitä, jotkut jäsenet, että miten se on, tullut julkisuuteen valintalistaan, niin tämä hallitus oli tehnyt jo siitä päätöksen, ettei siihen tarvitse selontomikuntaa. Ja tämä asia keskusteltiin siitä kyllä selolaskijan kanssa. Ja sitten tämä, että ainoa puute, kun niitä kokouksia ei ollut, niin oli tämä virallinen mestariarvojen vahvistaminen, mutta kun meillä ei ole tämmöistä kunniakirjaa sakkimestareille, niin itse asiassa pelaajat ei edes tiedä, on selotomikunta kokoontuminen vahvistanut vai ei. He kuvittelee ja kaikki muu lehdistö kuvittelee, että nämä ei ole mestareita, vaikka ne virallisesti ei olekaan. Mutta siis yhtään tapausta selotomikunnan historiassa ei ole ollut, että olisi edes harkittu, että jotakin 2200 yrittäjää ei hyväksyttäisi mestari. Siinä on, jos joku väärinkäytös tapahtuu, niin siinä on tämmöinen mahdollisuus, että jos aivan selvä joku huijaus tapahtuu, niin silloin ehkä ei tulisi mestariarvoa, mutta semmoista ei ole ollut tiedossa, niin ei todellakaan ollut mitään erikoista syytä selotokunnan kokoontua. Okei, se oli tietysti mun virhe, että se ei kokoontunut, mutta mun mielestä mulla oli selolaskijan ja sihteerin hyväksytään asialle, että ei katsottu aiheelliseksi kokoontua. Nyt tänä vuonna ollaan kokonut jostain ihmeellisyystä, niin täällä ei ole esityksessä luottikunnan säädöllisestä esitystä selolaskintaa. No, se tulee varmaan sitten aikanaan. Eli selolaskunta on ahkerasti kokoontunut muun muassa näitä Latvion asioita, mitä Latvion esityksiä on tehty, käyty uudestaan läpi. Ja sitten esitetään, että niin sanottu Lex Sare 085-kattosääntö muutettaisiin yhteneväiseksi Piden kanssa, eli 092. Se piti olla täällä tänään esillä, mutta ei näytä olevan. Monukka. Niin mä ymmärsin, että Greppe tarkoitti tuossa sitä, että esimerkiksi ansiomerkkitoiminto, eihän niiden tarvitse virallista esitystä tehdä, vaan ne voisi vihjaista kyseisille seuroille, että oletteko te miettineet tämmöistä asiaa, tätä lähinnä. Ehkä Greppe tarvitsee. Sitten toinen, että tosiaan niin kaikki tämmöiset briljantit ja mestariarvot ja Ö-luokan pelaajalistat, mitä liitto periaatteessa vuosikertomuksiin pitää ja toimikuntien kentälliset, niin mä en ymmärrä, miksei ne ole listassa julkisesti netissä, niin kuin on monissa muissakin lajeissa, niin siellä on, voi kuka tahansa scrollata vaikka 15 vuoden takaisin toimikunnan kokoonpano, ketä oli silloin puheenjohtaja, ketä ei. Nimet tehtiin. Olisiko Kreppi kommentoinut? Minä jatkan nyt lyhyesti. Minun onko ymmärsi täysin oikein, eli pari valiokunnan ykkönen Kurme teki silloin vuosi sitten pari sanan nimen listan ehdotuksen ansiomerkkitoimikunnan, jos tavallaan vihjattaisiin, että näille tultaisiin myöntämään, jos joku hakisi, niin saisi. Niin tavallaan kun ansiomerkkitoimikunnalla on nyt sitä valtavaa asiantuntemusta niin paljon enemmän, niin olisi tavallaan helpottettaisiin seuraa, kun sanottaisiin, että jos haette tällaisen merkkejä, niin tulette saamaan. Sitä toivottiin silloin jotenkin hautautua jo, ei siitä sen enempää. Sitten Pudas. Sakkituomaritoimikunnasta, sen verran kun tässä ollaan näitä sääntöjä muokkaamassa, niin siellä säännössähän se toimikunta antaa ainoastaan lausuntoja. Ja nyt se kuitenkin sinne valitetaan tuomarin toiminnasta ja mun käsittääkseni se tekee myös päätöksiä näistä. Eli olisiko sinne sopivaa lisätä tämmöinenkin tehtävä, jota se on hoitanut ilmeisesti ilman
sääntömääräystä monta vuotta. Joo, että jos mä annan viimeiset puheenvuorot, niin lopetetaan tämä keskustelu pikkuhiljaa. Sitten Harju. Asiasta poiketen kysyn läsnä olevien kerrojen täsmällistä määrää. Kysyitkö... Onko kahti paikalla vai ei? Läsnä olevien kerrojen määrä. Läsnä olevien kerrojen määrä. No, perua voi varmaan vastata. Kestää hetki. Okei, niin sinä aikana Pietinen voi. Ei, kun mä vaan niin kuin ihan ymmärtänyt tätä Topin kommenttia siinä, että siis, että jos säkin on ruveta antaa lausunnon, niin täytyyhän sen toinenkin voi tehdä päätös, minkä sisältöä se lausunnon se antaa. Ja sen kuitenkaan no. Sen oikeusvaikutuksen päätös, että ei se ratkaisu oikeusvaikutusta ei ole sen kummempaa kuin lausunnon. Mä niin kuin ymmärtänyt tätä Topin kommenttia. No, mutta jos ei keskustella siitä, vai Jorma kertoo sen. Kerhojen määrä on 20. Äänimäärä. Yhteensä äänimäärä on 45, missä on yhteisökäsenet mukana. Eli niin mä tähän Kudaksen... 22 kerho, mulla on kyllä. Mulla on kyllä. Pöytäkirjan sihteerille varmaan luodetaan. Kudaksen kysymykseen, niin kilpailumääräyksissähän sanotaan, että tuomarin päätökseen tyytymätön voi valittaa sakkituomarin toimikuntaan. Ja siihen liittyy yksi toinen asia, sitten joka tulee myöhemmin varmaan esille. Ja se on sanotaan, mä en tiedä miten se tapa on aikanaan muodostunut. Mä olen tullut sakkituomaritoimikuntaan joskus varmaan 70-luvun, 80-luvun paikkeilla. Voin kyllä jostain tarkistaa senkin. Ja se on ollut se elin, missä käsitellään sitten ne tuomareihin kohdistuvat valitukset ja muut tämän tyyppiset lausuntopyynnöt. Ne on sitovia, vaikka sitä ei ole niin kuin ihan sanatarkasti määritelty. Siinä mielessä Pudas on oikeassa, että ne pitäisi vähän täsmentää ne säännöt. Sitten tähän selontoimikunnan esitysten puuttumiseen täältä. Mä tajuan tämän vasta nyt. Mä lähetin, meillä oli 25. syyskuuta, eikö ollut kokousarvi. Mä lähetin, sanotaan lähiaikoina sen jälkeen, en muista ihan päivämäärää, lähetin sähköpostitse ehdotuksen kokouspöytäkirjassa kaikille paikalla olleille ja myöskin poissa olleille Jarkko Penttiselle. Mä en saanut keneltäkään mitään vastausta, en ole tähän päivän mennessä saanut siihen mitään vastausta, mutta Asko Hentusen, toimikunnan puheenjohtajan, posti palautui virheilmoitus. Mä voin näyttää sen virheilmoituksenkin varmaan. Tuli, että mail not delivered ei ole tunnettu siinä osalta. Sitten mä tulin tuolta... Mä tulin Novisadista 1. marraskuuta ja lähetin sen pöytäkirjan uudelleen sillä toivolla, että ne ehdotukset, mitä me päätettiin, ne olisi tullut tänne. Ja nyt vasta mä tajuan, että ei ne ole tänne. Selvä, mutta se ei ole nyt tämän. Meillä on asiakirjajärjestys hyväksytty. Eli, Se oli harvelle vastaus. Niin, Jorma, mitä? Niin jo, puheenjohtaja kerhojen määrässä, niin Harri Kurme, pöytäkirjan tarkastajan oikeassa, 22 kertaa. Okei, no niin, sihteeri korjasi. Eli pidetään 5 minuutin tauko tässä välissä, ja pyydän hallituksen jäseniä tuohon sivuhuoneeseen siksi aikaa. Eli jatketaan kokousta 25 yli. Se on mistä se aikataulu. Meillä ei ole.